kattoon, vaikka se nyt lapsena tuntuukin, että näitä on hieno heitellä, mutta se on, niin kuin, se on aikuiselle ihmiselle toi on niin kuin tosi semmoista ikävää. Anteeksi. Joo, mutta siis voidaanko me jatkaa meidän keskustelua nyt? Ei. Ohoja. Johanna on vittuuntunut siitä, kun mä en vastannut hänen viesteihinsä. Hän yritti laittaa mulle kauheasti seksiviestejä tuolla ja nyt hän sitten ränttää, kun mä en ottanutkaan. Sori nyt Johanna, mutta kun mä en ole kaikkea kerinnyt vastaan tätä ja toisaalta kaikki ei mua kiinnostakaan. Niin Ollikin runkkaa. No niin, jos se sitten aikuisten keskustelut, niin kiitos. Kyllä, mutta... Sä rupesit nuoleskelemaan lasten persiitä täällä näin, niin voiko sä nyt pysyä sitten niinku aikuisen? Kyllä, mutta mun mielestä niinku se tavallaan minusta pitäisi olla enemmän niinku aikuismainen noissa jutuissa, että tavallaan, että nuoriso ja lapset on niinku tavallaan kuitenkin, niitä pitää kunnioittaa. On, mutta kun tää on just se ongelma, kun ei vittu vanhemmat enää kato, mitä ne kukaan tekee. Ja tämäkin piti olla K18 ja sitten tänne kuitenkin eksyy näitä, niin mä en oikein ymmärrä tätä. Ja sitten se, että kun en mä halua täällä väitellä minkään oikeasti keskenkasvusten kanssa, kun ne ei ymmärrä näitä asioita, mutta eikö sä oikeasti, onko sun mielestä ok se, että lapset nykyään niin kuin oikeasti on kuin jotain pornomalleja niin kuin ihan lapsena? Ei se niin ole, että mun tyttö on vaikka 16. Niin. Ja haluaa meikata, haluaa kokeilla ja haluaa olla kaunis, vähän niin kuin aikuismainen. Se kuuluu siihen ikään. Niin, mutta onko se sun mielestä ok, että kaikki näkyy? Minun mielestä se ehkä luokittelee itse sen luokittelta, mitä se haluaa. Mie on enemmän niin vaatekaupassa maksaja. Jos mulla olisi tyttölapsi, niin se ei ikinä pukisi semmosia siistit, hienot vaatteet. Ne saa olla ihonmyötäiset, mutta yhtiäkäs semmosia. Sitten kun on 9-luokalla, niin sitten voi vähän ruveta miettiin enemmän itse, mutta ikinä ei saisi pistää päälle semmoisia vaatteita, missä kaikki näkyy. Se on niin kuin mun mielestä se on vähän semmoista hutsumaista. No ei, mutta kyllä nuori itse määrittelee. Ne on itse tavallaan, itse haluaa semmoista, ne haluaa kokeilla semmoista, että minkälaisia ne haluaa olla. Ei, mutta mitenkä helvetissä se on, mitä haluaa kokeilla, jos sun vittu tavara näkyy? Kerro mulle. No jos ei se. Ymmärrätkö sä, kun ne nuorten vaatteet on semmosia, ne vetää 6 kertaa sen vitun yläsatanan vitun nauhan ympäri, että varmasti on persereijässä ja tavarassa se kaikki systeemi. Ja sitten täällä on ränttäjiä semmosia, jotka tekee just sillä ja sitten on silleen, että joku aikuinen ja tolleen, kun ne ei halua myöntää sitä, että minä vähän nyt esittelen itteeni ja siinä ei ole mitään vikaa, jos sä itse tiedät, mitä sä teet. Mutta sitten sun pitää myöntää se, että sä esittelet itseäsi. Kyllä. Se on toisaalta ihan totta, mutta toisaalta myös se, että se riippuu nuoren persoonasta. Jos hän haluaa jollakin lailla olla sitä hakea, niin minä toisaalta kannustan sitä, että mitä haluaa. Hakee mitä? Hakee mitä? No itteensä. Niin, mutta miten se on itsensä hakemista, jos näyttää kaikki? No ei siellä kukaan näytä kaikkia. Näyttää, eikö sä niinku... Kyllä nuorena, jos se tissit ei ole kasvanut, niin haluaa vähän korostaa sitä, että... Joo, mutta ymmärräksä, että jos sä käyt kampissa joskus, niin sä et voi välttyä siltä, kun siellä on nuoria, joilla on semmosia vitun leggingssejä, että niistä näkyy stringit läpitte. Ja varmasti edestäkin on niin syvällä siellä, että kaikki näkyy. Ja siinä niin kuin sitten kisaillaan pojista ja silleen. Kyllä se kuuluu sen teinivaiheeseen. Niin, mutta onko se niin kuin
Onko Se on se luonnollista. Se on luonnollista. niin, mutta silloin me ei voida sitä niin kuin sulkea pois, että silleen tehdään. Tai siis, että niin kuin se on itsensä esittelyä. Sitten me hyväksytään, me Kyllä, hyväksytään se, että silloin se hyväksytään. Se on aikuiseksi kasvua. niin, mutta milloin se, tai siis se, kun se nyt meni silloin jo, mutta miksi aikuiseksi tarvii kasvaa itseensä esittelemään? Tai niin kuin kaikkia paikkoja. Se kuuluu siihen, ei kaikkien nuorten, mutta osan nuorten, niin ne haluaa tehdä sen itsetunnon kasvattamiseksi. Niin, mutta mun mielestä, mun henkilökohtainen mielipide on se, että jonkunlainen siveellisyys olisi voitu tässäkin säilyttää. No se olisi varmaan hyväksi, mutta aina on ollut sama kautta historian ja aina naiset hakee tai miehet hakee jollain lailla omaa itsetuntoa. Se on ihan luonnollista juttua. Matte, mä katon kaikkia silmiin, ketä tulee vastaan ja mä hymyilen heille. Olet väärässä. TikTok ja tämmöiset sosiaalimedia tuo niille nuorille paljon vielä semmoista lisää, että minkälainen pitää olla, mutta sitä on vaikea rajoittaa, että onko se ok vai ei. Ei pidä katsoa. No ei ole kyse mistään katsomisesta, vaan siitä, että mitenkä lapsia kasvatetaan. Minkälaisen, ymmärräksää niin nynänny, että mitä se kasvattaa sun lasta, että jos se 12-vuotiaana esittelee itteensä kaikilla vaoilla, niin mitä se... 12 on aika nuori, mutta 16... No, mutta kun se alkaa jo silloin. Ei, se tulee luonnostaan minun mielestä jollain lailla. Itse jätkä on tuolla hihaton paita päällä. Lintunen, se ei ole mitenkään verrattavissa tähän. Mutta kyllä minäkin olen miettinyt, että miten tuohon suhtautuu, että mun tytölle vaikka, niin minähän on niin kiltti isä, että minä ostan sille kaikki. Että miten siihen suhtautuu, mutta ei se toisaalta se, että se vaikea ajatella, mikä on semmoinen, jos sulla olisi tyttö, joka on 16, niin mitä sä ajattelet siitä? Sanois vielä. Että jos sulla on tyttö, joka olisi 16-vuotias, niin miten siihen suhtautuisit siihen? Millä tavalla, niin kuin en ymmärrä no, vaikka vaatteissa, että ostaisit sille mä sanoin justiinsa, että ei se ikinä ennen ysiluokkaa pukeutus, niin kuin, se pukeutus voisi olla ihon myötäisiä, mutta ei sillä tavalla, että kaikki on vedetty, tiedätkö joka vakoon. No ei mikään joka vakoon, kuka haluaa. No onhan, mutta sä et ymmärrä sitä, että niin se menee. No. Se alkoi mun ikäisenä jo, koska mä muistan silloin lapsessa katselleeni luokkalaisia, niin silloin sillä tavalla. Niin, mutta mietin tarkkaan, että mulla on kasvattinuori, joka käy mulla tässä tyttö ja mun oma tyttö vielä. Niin minä kyllä tiedän hyvin tarkkaan, missä mennään. Mm. Ja sitten mulla on rahallisesti mahdollisuus, että mulla ei ole sen mitään, että mulla on mahdollisuus hankkia vaikka niille tavallaan, että että siihen on vaikea suhtautua. Niin, mutta se on vanhemman tehtävä. Se on ihan pitun sama, kuinka vaikea. En minä ajattele. Minä ajattelen, että minä kannustan niitä, jos ne haluaa pukeutua rohkeasti, niin minun mielestä minä kannustan siihen, mitä ne on. No minä en, jos mulla olisi tyttö, niin minä en kannustaisi. Ja tälläkin hetkellä, jos olisi poikani johonkin elämään ollut vaikutusta, niin se olisi oikeasti keksinyt semmoisen omanlaisen tyylin, eikä yhtään havittelisi semmoista roadman-kulttuuria, niin kuin hän nyt on havitellut, koska on äitisen kanssa. Minä olen toisaalta eri mieltä, että minä oli ennen olin samaa mieltä jo sinä, mutta minä ajattelin mun tytössä vaikka sitä, että se tuo paljon itseluottamusta, se meikkaaminen ja tämmöinen. Niin, mutta siis miksi se itseluottamus rakentaa johonkin tuommoiseen ulkoiseen, kun se voisi olla itsestä lähtöstä? Kyllä, se ei ole jos vanhempi osaa kasvattaa lapsensa, niin osaa kasvattaa niin, että... Ei, mutta se ei ole kasvatuskysymys, vaan... Ja sitten mä oon ihan samaa mieltä, että se ei ole järkevää. Se ei ole järkevää, mutta
toisaalta meissä jokainen nuori hakee itseänsä jollain tavalla, että mulla on 3 poikaa ja 1 tyttö ja pojista osa on hakenut sen, että ei millään tommosella jutulla. Ja toiset hakee, että oot hyväksytty. Eveliina, mitenkä niin aina oikeassa? Eveliina, anna yksikin hyvä argumentti, niin sit voit lähteä menemään. Koska meillä on nyt Jossen kanssa ihan hyvä keskustelu. Tämä on keskustelua. Ei se, että vaan räävitään päätä. Koska tämä nyt toimii. Että minun mielestä nuoria pitää, niin kuin, että se ei ole helppo, että toi mikään ei ole riittävää ja semmoista, mutta kyllä niin kuin, että tuo pukeutuminen on hyvin haastava juttu, että mikä on. Mutta... Nyt on uusi Heartless Clarity, joka on kuulemma aikuinen. Joo, moi. Moi. Mä oon sen kassalla yhtään vähän, mutta ei suostunut. Nyt mä vedän venäjän kielellä. Ei vaikuta hintaan. Kerropa mielipide. Kerro jotain, mitä halusit kertoa. Vaikka sä lisäät tonnin takas ylös. En. Tuu. Okei, no sä tykkäät pikkusen. Tää on vähän oikeesti, tää on tässä ainut hankaluus tässä somessa, että kun lapset voi tulla heittelemään tämmöistä, ne ei ymmärrä vastuutaan vielä, ja tässä näkee sen niin kuin lasten keskenkasvuisuuden, että kun ei olla vielä rikosoikeudessa vastuussa, niin ei ymmärretä sitä, että kuinka niin kuin haitallista toi voi olla. Ja kun Redditissäkin on niin paljon kaikkea paskaa meikäläisestä, niin kukaan ei ota vastuuta siitä, että paljonko se vaikuttaa mun elämään, vaikka niistä ei mikään pidä paikkaansa. Toi on ihan väärin. Minä olen täysin samaa mieltä kuin sinä, ja et ole millään lailla lapsiin kiinnostunut. Se on niin fakta. Minä olen täysin sitä mieltä. Siis kyllähän se nyt näkee siitäkin, mistä tämä koko vitun paska on lähtenyt. Siis, että kyllä se nyt varmaan olisi 20 vuoden aikana, jos olisin lapsesta ollut kiinnostunut seksuaalisesti, niin olisi varmaan niitä ollut jossain pesukoneessa, mutta kun ei ole ollut, niin se on, mutta kun siis tässä on se ongelma tässä somessa, että kun nämä nuoret, kun kukaan ei valvo nuorten tätä somen käyttöä, ja jotenkin tuntuu, että en mä 15-vuotiaana olisi ketään haukkunut pedofiiliksi. En mä tiedä siis. Ei mun kyllähän sieltä Olli posti niistä ihan rehellisesti niitä sen juttuja, sen tallenteita sinusta, niin siitä saa semmoisen käsityksen. Niin, mutta onko ne leikattu vai onko se hänen juttuunsa vai mikä? Että mikä sitä tekee,